Minä en muista, onko minä totta näyttänyt, mutta mulla on tässä vanhassa nuoruusajan reseptikansiossa niin myös tämmöinen passanteko-ohje, mutta tämä on ihan erilainen kuin mitä minä nyt tein. Eli tähän ei tule voita ja sokeria, kun siinä oli tulleen sokeria, mutta ei tule voita. Eli siinähän oli se, minkä minä tein sen passan, niin ensin tuo, eikö siinä voi ja sokeri patkattu ja siihen lisättiin sitten rahkaa ja kuohukermaa tai kermavaahto ja niin päin pois. Tähän tulee näköjään suolakin. Eli tämä on tämmöinen, mutta tässä onkin tämmöinen jänniksi, että kaikki aineet sekoitetaan keskenään, kovetetaan sideharsolla vuorotussa kukkaruukussa 1-2 vuorokautta, kumotaan vadille, koristellaan kermavaahdolla ja hedelmillä. Niin tässä on jännä vinkki, oli tuo, että kukkaruukku, en muistanut enää, että tosiaan siis kukkaruukkuun, saviruukkuun laittaa, onko se nyt sitten sideharso tai joku muu kangas, mikä hyvin nestettä läpäisee, niin kukkaruukussahan tosiaan pohjassa reikä, niin se on vaan tärkeää, että ne nesteet siitä poistuu. Mutta tässä on tämmöinen passaohje. Muuten periaatteessa samantapainen. Mutta mitä minä nyt meinaan taas haastaa itseni, niin netissäkin olevissa ohjeissa vaikeusaste on 2/3. Eli tämmöistä kuin sitruunapai. Niin kaikista ennakkoaavistuksista huolimatta minä ajattelin tätä nyt kokeilla, niin sitten jos tämäkin on niin kuin pääsiäisajan leivonnaisia, niin jos hyvin onnistuu, niin sitten teen pääsiäiseksi ja vien sitten tuliaiseksi, jos käyn jossain sukuloimassa pääsiäisen aikaan, kun on normioloissaan, niin pitäisi olla pitkät vappaat. Mutta tässä on tämmöinen ohje, että 150 grammaa voita, 3 desiä vehnäjauhoja, 3-4 ruokalusikkaa vettä. Ja minä lisäsin nyt jäljestä päin, kun tässä oli muitakin virheitä huomasin, niin minä luulen, että tuosta pohjataikinasta on ohjeessa unohtunut tuo sokerilaitta mainitsematta. Niin minä laitan siihen desiin sokeria ja ne niin kuin nypitään ja sitten painellaan vuoan pohjalla ja paistetaan. Eli pohja paistetaan erikseen. Ja sitten tehdään täyte, joka on tämmöinen sitruunakiisselin tapainen, mutta siihen laitetaan 4 keltuaista, 4 ruokalusikkaa perunajauhetta, 1,5 desiä. Eli keitetään kiisseli, niin kuin perunajauhot, vesi, sokeri, keitetään kiisseliksi ja sitten jäähytetään ja kun on saostunut, niin sitten jäähytetään ja siihen lisätään vispatut keltuaiset ja sitten raastettu sitruunan kuori ja mehu, puristettu mehu ja näköjään ruokalusikka sulaa voita. Se levitetään, jäähdytetään ja levitetään sen paistetun pohjataikinan pinnalle ja sitten tehdään kuorutus, joka on niin kuin marenki. Eli 4 valkuaista, tässä luki keltuaista, mutta sen täytyy olla, kun marenki tehdään valkuaisista. Noista kun jää keltuaisista, noista munista jää ne valkuaiset, niin sitten ne vatkataan tähän kuorutukseen. 4 valkuaista desisokeria ja 2 teelusikkaa sitruunamehua. Sitruunamehu lisätään loppuvaiheessa. Ja laitetaan sen sitten tuon pohjan ja kiisselin päälle kuorutukseksi. Ja paistetaan sitten 150 asteessa uunissa noin 8-10 minuuttia, että pinta pikkusen ruskistuu. Niin sillä ajattelin tätä, että tässä minä voisin nyt harjoitella sen pursuttimen käyttöä, koska tämän netistä kun katsoo niitä ohjeita, vaikka kuvahaula, sitruunapaini, niin niissä on joissain hyvinkin koristeelliset nuo marengit pinnalla, niin sen voi sen marengin siihen näes pursuttaa. Mutta ei mennä asioiden edelle, minä nyt yritän olla huolellinen ja tarkka. Ensin minä nypin tuon voin ja vehnäjauhon, lisään siihen sen sokerin ja vettä. Ja pistänpä uunin lämpimään 2-50 minuuttia on tuon pohjan
Paistoaika. Hui, kun ihan jännittää. Muistakaa hengittää välillä. Mä tein sen tuon pohjan taas tähän irtopohjavuokaan. Ja sitten aika paljon nostin tuonne reunoille tuota taikinaa, kun siihen tulee kuitenkin se kiisseli. Ja sitten vielä tuo marenki. Niin tästä irtopohjavuokasta sen saa helposti sitten taas irti. Mutta tuota ihmettelin tuota, tai kauhistelin tuota lämpötilaa, että 275, niin noin ohut tuo pohja kuitenkin. Että minä en varmaan laita sitä noin kovalle lämmölle, jos minä puottasin vaikka 2,5, sekin on aika kovaa, tai jopa 225. Niin teenkö minä siinä virheen? Enpä usko. Minä paan 225 ja sillä siisti. Ja tuo pohja menee kohta uuniin ja sillä aikaa minä teen tuon kiisselin. Laitan nuo keltuaiset vatkautumaan ja keitän tuon vettä, sokeri ja peruniauho, tuon kiisselin. Siihen raastan sitruunan kuoren ja puristan mehun. Ja sitten ruokalusikallinen sulaa voita. No eikö se voi sulaa siinä, kun se tuohon kuumaan kiisseliin laitetaan, että ei sitä nyt voita sulateta ehkä erikseen, näin arvelisin, näin maalaisjärjellä. Sitten jos joku ei vielä tiedä mitenkään, valkoinen erotellaan kananmunasta, niin minä nyt yritän näyttää, jos siitä nyt ottaa selvää saatte. Tietysti nyt kun minä sen oikein tähän videolle yritän näyttää, niin se epäonnistuu, mutta ainakin tuo ensimmäinen onnistui ihan hyvin. En ole kyllä tosiaan pitkiin aikoihin tätä puuhaa tehnyt. Mitenköhän tuo kamera olisi paras laittaa, että tuo jotain näkisi ja tulla minun kädet jossain vaiheessa joka tapauksessa eteen. Mutta kananmuna halkastaa ja sitten toiseen puoliskoon, eihän se tieten näy. Toiseen puoliskoon jätetään tuo keltuvainen ja annetaan valua, vähän näin kallistellaan, niin tuo valkuainen pois eri astiaan. Tuo marengissa on tärkeää, että sitä keltuvaista ei saisi olla pisaraakaan valkuaisen seassa. Ja sitten tällä käännetään. Puotetaan se tuohon toiseen kuoren puoliskoon ja valutetaan taas kaikki valkuainen pois. Minusta niin kuin keltuaisvaahtoa kun vatkataan, niin siinä ei ole niin vaarallista, jos sinne pisara jää valkuaista niin kuin nytkin jäi. Sitten seuraava, eli 4. Neljän kananmunan valkua, niin tuli siihen marenkiin. Ihan kai kuin ennen tehneet, vaan en ole tosiaan kyllä vuosikausiin. Tätä hommaa tehnyt. Siinä oli kolmas. Poika tosiaan kävi ja meni, tulikin aikaisemmin aamulla jo. Tuli tuoreille, just tulisi siihen heti kohta, kun minä olin sämpylä kahveilla, niin sai tuoreet sämpylät ja sitten koronakuulumiset vaihdettiin ja varmaan bakteeritkin ja sai sinne vietäväksi savolaisia viruksia ja minä sain sieltä hämäläisiä ja uusimaalaisia. Lähtihän tykkää taas isolla autolla ajaa isoja teitä ja nopeinta reittiä, niin lähti tästä niin kuin Karviosta Varkauteen ja sieltä mennään sitten Mikkeli, Lahti, Riihimäki, Forssa.
saa ja 100-120. Minä, no ei, on nuorille väliä sitten polttoaineista ja hinnan korotuksista. Koitin valistaa, miten säästää hyvin polttoaineessa, kun ajaa rauhallisimpia reittiä, mutta nuorilla on kiire vielä tuossa vaiheessa. Siinä on nyt ne valkuaiset, mitkä vatkataan erikseen marengiksi. Siellä on keltuaiset ja keltuaisten sekkaan. Keltuaiset vatkataan ja sitten se keltuaisvaahto sekoitetaan siihen sitruunakiisseliin, mutta nyt minä alan tekemään sitä kiisseliä. Sillä aikaa, kun keltuaiset vatkautuu ja minä teen sitä sitruunakiisseliä, niin työ saatte katsoa. Sain pojalta luvan liittää tähän videoon tuon Emma tyttö, kun on opetellut syksystä asti pianon soittoon, niin hänellä oli nyt sitten ensimmäinen konsertti esitys. Se oli ilmeisesti sellainen, että useammat oppilaat siellä sitten soittivat yhden esityksen, ja minä laitan tähän nyt sen videon pätkän, missä Emma soittaa pianoa. Niin katselkaa sitä sillä aikaa, kun minä vatkailen. On taas sarjassamme niitä leivonnaisia, joiden teossa välillä on piettävä kiirettä. Eli nyt tässä on se sitruunakiisseli, johon minä raastoin sen sitruunan kuoren ja puristin mehuun. Pikkusen jätin sitä mehua, kun tuohon pari ruokalusikkaa käskettiin ja lisäsi tuohon itse asiassa pari teelusikkaa tuohon marenkiin sitten sitä sitruunan puristettua mehua. Tässä oli siis vesi, sokeri, kiehautettiin ja suurustettiin perunajauhoilla. Ja sitten laitettiin se sitruunan mehu ja sitruunan kuori. Ja nyt lopuksi laitin tähän sen voin, ruokalusikkavoita. Ja nyt kun tuo kiisseli jäähtyy, niin sitten siihen lisätään tuo vatkattu keltuaisvaahto. Pitää sitä vielä vähän aikaa vatkata. Siinä kun ei ole sokeria, niin tuntuu, niin kuin, että se ei oikein kunnolla vaahtoudu, mutta tuommoista kai sen sitten kuuluu olla. Aina pitää päästä vähän soveltamaan, niin minä laitoin tuohon keltuaisvaahdon joukkoon tuota vaniliinisokeria. Ja sitten tämä pohja, että onneksi laitoin miedommalle, se oli
25 tai jopa vähän alle, sanotaan parisotta. Silti se vähän niin kuin kärtsähti se 10 minuuttia siinä oli, mutta ei onneksi pahasti. Ja sitten tuo voi ottaa tietysti tuosta tuon palaneimmat kohdat irti. Tulee niin pääsiäisfiilis, kun välillä paistaa kirkkaasti aurinko, välillä on sitten ihan pilvessä. Mutta ja sitten on semmoinen sitruunainen tuoksu. Sitruunakisseli ei ole tullut tehtyäkään pitkiä aikoihin. Pitää ihan tehdä muuhunkin syöntitarkoitukseen, eikä vaan tähän kakun täytteeksi tai piirakan täytteeksi. Eikö se ollutkin aika taitava pianisti jo Emma, vaikka syksyllä vasta aloittanut pianon soito-opettelut. Mutta tässä piirakan teossa on seuraava vaihe se, kun tuo kiisseli vielä jäähtyy ja en uskalla siihen vielä lisätä noita keltuaisia. Minä pistin tuohon muuten ihan kauhean makusta tuo kananmunan keltuainen vatkattuna. Minä pistin siihen kaikista huolimatta vähän sokeriakin, tavan sokeriakin ja vanillinsokeria. Niin nyt vatkataan sitten tämä marenki. Eli siellä on nyt ne 4 valkuaista. Desi pistetään siihen sokeria ja sitten pikkutippa sitä puristetun sitruunan mehua. Marenki on nyt vatkattu. Ja nyt oli kiisseli jäähtynyt, niin lisäsin sen tänne vatkattujen keltuaisten joukkoon. Vähän kyllä hassulle tuntuu. En ole kyllä ennen tehnyt tämmöistä. Ja välillä aina vähän epäilen tuota ohjettakin, että saahan tiedä, minkälaista tästä tulee. Mulla on sellainen muisto tästä sitruunapaista ja tämän ohjeen antajasta, että minä olin kerran kauniina kesäpäivänä entisen kotitalousopettajani luona päiväkahvilla ja hän sitten tarjosi tätä tämmöistä englantilaista herkkua nimeltään sitruunapai ja siinä hän sitten kahvipöytään toi kahvit ja valmiiksi leikatut siivut sitten tuota piirakkaa ja minä kun siitä lusikalla rupeen sitä piirakkaa syömään, niin sehän olikin pohjasta ihan homeessa. Vihreä klöntti hometta tuli. Ei ole mikään mukava muisto, mutta nyt naurattaa. Silloin ei naurattanut ja sitten nopeasti piti miettiä, että miten minä toimin, reagoin, että en pahoita opettajani mieltä, niin minä vaan rauhallisesti nostin sen vihreän homeklöntin siitä asetille ja jatkoin piirakan syömistä ja kahvin juomista ja voin sen kyllä sanoa, että en muista edes miltä se piirakka maistuu, mutta minä olin niin korrekti, että minä en pahoittanut hänen mieltään. Minun mielestä hän kyllä ehkä sen huomasi myös, että siinä oli home tai ainakin sitten viimeistään siinä vaiheessa, kun rupesi astioita tiskaamaan, että se homeklöntti oli siellä. Mutta minä vaan kylmän viileästi painelin ääntä kohti sen sitruunapaini sillä, vaan tässä mietin aina sitä ja muistelin hymyssä suin. Hyvä opettaja oli, ei siinä mitään, mutta että mitenköhän liittämään ohjekin, kun häneltä sitten tietysti tämän otin, kun hän hirveästi sitten kehuu, että on niin hyvä uusi erikoisuus. Että onkohan tuo ihan paikkansa pitävä, mutta kohta me tiedetään. Täyte on nyt siinä valmis ja sitten minä nyt yritän opetella tuon marengin pursottamista sitten tämän täytteen päälle. Uunin lämpötilan laskin jo 150 ja sittenhän se laitetaan sinne siksi aikaa, että tuo marenki ruskistuu pinnasta pikkusen. Tuo marenki on hirveän hyvän makusta ja sitten tämä kiisselikin on hyvän makusta senkin jälkeen, kun siihen lisäsin sen kanan vatkatut keltuaiset. Siis näinkö tämä nyt laitetaan, että täältä sisäpuolelta työnsin tuon. Näin se varmaan laitetaan. Ja nyt sitten laitan tuota marenkia tänne sisään ja yritän pursottaa. Siinäpä sitä on nyt mahdollisuus opetella. Voi kun saisin tämän kameran semmoiseen kohti, että näki sitten. Täytyypä suunnitella. Näki sitten, en tiedä onko siinä mitään kahtomista. Voi olla parempi, että ei näytetä, mutta kokeillaan. Vai en osaa pursottaa?
ei tää ollut kunnolla, ilmaakin on välissä, ei ollut kunnolla tämä marenki joka paikasta vissiin vatkautunut. Laitetaanko me vaikka vatkaimen syyksi, vai minä olen kovasti koittanut sitä, kun en minä osaa. Kovasti kehunut tähän asti tuota vatkainta, ei voi senkään syyksi laittaa. Kyllä se on vaan omaksi yksi otettava, mutta tämähän onkin nyt harjoitusversio varsinaista pääsiäistä varten. Mikä se ihan vapissa on, niin paljon jännittää. Miten muistaisin hengittää, niin pyörittää. Kyllähän tämä aika näppärä juttu on. En ollut ihan äsken marenkia vatkanut, jos liinen milloinkaan, niin en ollut ihan varma tuosta, että miten kovaksi se pitää vatkata. Mutta kyllä tämä varmaan on ihan sopivaa. Onpa kivasti täytekakkuja ja voileipäkakkuja, niin mitä tehdäkin. En ole varmaan voi leipäkakun teosta tehnyt videoa. Voi leipäkakku on aika arvokas, jos kunnon tarvikkeista tekee. Että jos ostaessa tilatessa teistä tuntuu kalliilta voi leipäkakku, niin ainakin ne arvostaa, ketkä itse on tehneet. Lisäsin vähän tuota marenkia, olisi pitänyt laskea ilmat pois. Niin ne arvostaa ainakin, jotka itse on tehneet, kun tietää, että jos se hyvistä aineista tehdään, niin siihen todellakin saa kotitekoisestikin niin uppoamaan rahaa. Kyllähän tämä tarkoitus olisi tämä marenki panna tänne kokonaan. Tehdään nyt vähän näin, kun innostuttiin tässä nyt pursuttamaan, mutta kyllä minä osaan näköjään pursuttaa, kun on kunnon välineet, ja sitten vielä kun opin tämän marengin vatkaamaan riittävän kovaksi, mutta myytti on murrettu. En olisi kyllä elässä. Kiitti Ulla, että olit minun videolla, kuullut minun huokailuni, että kun ei ole kunnon pursutinta. Olisikohan tullut ostettua, jos ei Ulla tätä kekannut. Kun kuitenkin niin kammoksuin sitä, että ne yrityskerrat niin on mennyt ihan pipariksi, milloin minä olen yrittänyt pursuttaa semmoisella vanha-aikaisella, tiedätte, sellainen metallinen sellainen tuubi oli, ja sitten siinä oli se hylsy, ja siihen vaihdettiin niitä kärkiä. Meillä oli kotona vielä punainen semmoinen. Alumiinia varmaan oli se säiliö. Ja no, mutta nyt on sitruunapai ruskistamista vailla valmis, niin minä laitan nyt uuniin, jos lämpötila on laskenut sopivasti, ja sitten kohta nähdään lopputulos. Siellähän se on sitruunapai. Minä pikkusen, kun se oli, että 150 astetta ja 8-10 minuuttia, niin minä pien muutaman minuutin nyt yli, kun tuli niin paksulti tuota marenkia tuohon, että varmasti nyt kovettuu läpeijään. Semmonen se nyt on, koko komeus. Tosiaan vähän kovemmaksi ensi kerralla osaan tuon marengin, tai nuo valkoiset vaahdottaa. Mutta annetaanpas sen nyt jäähtyä siinä ihan kunnolla, ja sitten ruvetaan maistelemaan. Jos on onnistunut lähinnä nyt pohja ja tuo marenki, niin sitten pitäisi olla herkullinen piirakka, kun ajatellaan, että siellä välissä on se sitruunakiisseli, mikä tuo raikkautta tuohon taas tuon marengin makeuteen. No, eihän minä malta odottaa, että se tarpeeksi jäähtyy
ihan äärimmäisen hyvän makusta. Pohja on semmoinen keksimäinen murea. Ihan hyvin leikkaantuu ja varmaan tässä tekkeytyy päivän pari. Voi olla, että huomenna on parhaimmillaan, että niin kuin pikkusen vielä saa kosteutta tuosta kiisselistä, mutta ei paha nytkään. Ihan hyvin leikkaantuu. Ihan niin kuin keksipohja olisi keksimurusta tehty pohja, mutta oikein hyvä. Ja sitten kiisseli on raikas. Ja niin kuin arvelinkin, että hyvä vastapaino tuolle makealle marengille. Marenki olisi saanut, että tämä on nyt harjoitusversio sekä tämän sitruunapain tekemisessä, että tuon pursuttimen käytössä, niin marenkia saisi aavistuksen verran kauemmin vatkata, että se olisi vähän kovempaa. Mutta kyllähän tuo näkyy pysyvän koossa. Tuohon leikkasin ränsistyneen siivun tuosta maistiaisiksi. Jätin tuon leivinpaperin vielä rumasti tuohon ympärille, kun laitan takaisin vuokaan. Ja jos veisin sen huomenna, jos rajoituksien puolesta pääsen käymään äitini luona, niin veisin sen sinne, vaikka meni jäisiksi. Mutta oikein hyvää. Tämä on sellainen, minä muuten äsken kun kerroin siitä, että tätiinin luona ensimmäisen kerran tätä, ei tätiini, kun opettajan, kotitalousopettajan luona maistelija hometta oli siinä jossain kohtaa sitä piirakkaa, niin se oli minun mielestä siinä jossain pohjassa, vai oliko se tuon kiisselin ja pohjan välissä, niin minä olin silloin tosiaankin 15-vuotias, epauttaa jopa vähän nuorempikin, niin eihän minä silloin ilennyt sanoa, kyllä minä nyt jos menisin, niin olisin ilennyt sanoa, että opettaja, hyvä, teidän piirakassanne on hometta, mutta ja jättänyt varmaan syömättä, mutta tilanteen mukaan elettäisiin, että oli hieno opettaja, hieno ihminen. Mutta se siitä, ja mitäs mulla vielä tuli muuta mieleen? Katkes ajatus, tyystilys. Niin sitähän minä olin sanomassa, että nyt näistä, mitä viimeaikaisia leivontavideoita olen tehnyt, niin tämä on ehdottomasti yksi, mitä tulen tekemään vielä. Nämä on varmaan semmoisia, olkoon nyt vaikka pääsiäisvalmisteluja, niin tätä teen kyllä ehdottomasti, että on ihan älyttömän hyvää. Ja sitten teen kotijuustoa, rupeen tekemään varmaan useammin. Se oli ihan hirvittävän hyvä. Ja sitten se pasha oli kyllä hyvä. Et minä tein kyllä sillä samalla ohjella, millä minä tein sillä videollakin, niin oli hyvä, että pääsiäiseksi hän niitä kaikkia voi tehdä. Ja sitten tietysti muulloinkin. Ja sitten se. Pääsiäisenhän broileri ja kanaruuat sopii hyvin, että pitääpä miettiä tässä jotakin broileriruokaakin vielä. Niin nyt niin kuin harjoitellaan ja sitten pääsiäisenä virallisesti tehdään, mutta aamukahvista päiväkahviin, niin minä rupean nauttimaan nyt sitruunapiirakasta päiväkahvin kanssa. Mukavaa lauantai-loppuiltaa. Tänään tuskin tavataan näissä videon merkeissä, niin palataanpa huomenna asiaan. Heippa!